päivää taas. Nyt on ollut vähän plunssaa tuossa pari viikkoa ja nyt pääsi pitkästä aikaa pelloon. Katsotaan mitä löytyy. Kurkkaamme. Se muuttuu raudaksi. No. Kyllä se varmistetaan kuitenkin. Jaha. Mikäs tämä on? Nappi vai? Joo. Todennäköisesti lyijynappi. Aika hiljainen on, mutta siinäkin on varmaan alumiinikorkki. Tai alumiini. Mikä on, onko kolikko vai nappi? No, mihin se meni? Uo. Ei ollut nappi. No. Todennäköisesti yksi penni. Eikä ole, kun se on uudempa. Siellä on hannuvaakuna. No yksi penni, joo. Joo. Hannuvaakuna näkyy. Sielläkin rahaa. Vai nappi? Kukkanappi. Joo. Tai en tiedä onko kukkanappi, mutta nappi kuitenkin. Nyt alkoi niitä ääni tulemaan ihan taas tuosta vierestä. Ja no korkkihan siellä näkyy tuossa ihan 80. Onko koffi? Oh, koff kolmonen. Vai niin. Jaa, siellä on joku rauta. Rauta. Joo. Rullaa oikein terää varmaan. Tää on tommonen pomppiva ääni, mutta ei tässä nyt vielä ole tullut hiki, kun on joutunut kaivaa liikaa.
korkki vai? Oh yeah. Kyllä. Näytti jo rahan puolikkaalta. Jahas. Olisiko siinäkin korkki taas? 85 ID, tommonen aika tasainen. No siinähän se on. Onko se korkki? Joo. Eikä oo ku tölkistä palane. Vai? No joku alumiini kuitenkin. Kuus, viis, seitsemän, yksi. Jaha. Makkarasinetti vai? Oh yeah. Jep. Tää sit jotain toimintaa on ollut myöskin 1900-luvulla, kun näitä löytyy. Jälläkin on vähän yskä. No. Katketaan taas. Pitkästä aikaa. Tittut, tittut. Kuusi, yhdeksän. Onko se nappi vai? Kukkanappi. No ei ollut kukkanappi. Onpas. Eipäs oo. Nappi kuitenkin. Ihan hieno sellainenkin. Tääkin on parempi kuin joku pullonkorkki. Jatketaan taas. Vieläks akku riittää? Siinäkin on hyvä ääni, mutta... Kovasti epäilen, että siellä on alumiiniroskaa. Niin kuin mä arvelinkin. Joo. Alumiiniahan se on. Aika jäykkä. Joo, mutta ei se hopeeta ainakaan. Verran köykäinen. Tuossa on hauskanen. Raudasekan ääni. Mut tota, vois olla joku prikka, missä on reikä. Eikä oo ku hevosen kenkä. Hypisekin näköjään tää. Hevosen kengän puolikas. Joko nyt tulis sitä kuuluisaa onne. Toivotaan näin. Veikkaan nappia. Kukkanappia. Tai sitten ei. No, nappihan se oli, mutta ei kukkanappi. Tämmönen
alumiininen. Joo. Nappi. Joo. Joko. Joko jotain kivaa. No ei. Ei ollut sarjahelmi. Jätä on. Onko se venttiili vai? En tiedä. Oon varma. Jaha. Kato jo kolikko vai nappi. Kymmenen penni vai markka. Kymmenen markka. No. Hyvä. Nappi vai? Joo. Little nappi. Nyt alkaa vähän jo iltakin hämärtymään. Kato, kolikko. Jumalauta. Se pistääkin klasit päähän. Joku ikihana se on. Niin huonossa kunnossa, ettei saa. Siellä on näkyy tämän kruunu näkyy. Ehkä. Katsotaan nyt toikin. Katsomme mitä siellä on. Katsomme mitä löytyy. Nyt näyttää. Näyttää vanhalta pronssilta. Pronssilta. Niin kuin onkin, pronssi sulaa. Kyllä. Pronssi sulaa. Semmonen.
sulannut tasurin päin. Sekin voisi olla, mutta se on vaan jossittelu. Mut ei oo. Kurkataan nyt toikin. Tätä on aika pinnassa. Kuparilanka. Näin. Tää on. Nappi. Hieno. Komee. Nyt kuvio on. Aika hieno. Ei hieno säilynyt. Siinä on kans tommonen. Tiedän mitä siellä on. Sekin selvinne kohta. Mikäs tää on? Häh? Tuubi? Vai joku satana kaasarisuutin? No, jotain uudempaa kuitenkin. Siitä. Jos lähdetään arvailemaan, niin nappi. No. Onko musketball? Oh. Musketin kuula. Kuvataan nyt tääkin. Aina vaan epäilee toi jotain huono. Se selviää katsomalla. Mikäs se töttörö tämä on? Mitä haju? Voisi olla joku puukohela ehkä. En tiedä. Tää nyt on tommosia vähän epämääräisiä ääniä.
sehän selviää kun katsomme. Ja siellä on. Onko se tuossa korkki vai? Tuo. Ei ollut. Ei ollut, tai siis ei ollut se. Mikäs tää on? Onko se nappi taas? Joo. Myös vähän vodaa siellä. Oho. No voi jumala, koko ajan väärä suunta. Joo, nappi se on. Näkyy noin. Joo, semmonen. Nyt kottipä. Mikä kikkara tää? Ei mitään käynyt. Nahkaa siinä on välissä. En tiedä.